olibakteereita, eikä sitä saa juoda ilman 5–10 minuuttia kestävää keittämistä. Mahdollista... Tässä on vissiin meidän lomamerkki. Vielä koko lomakartanoita. Junga. Me mennään vaatimattomasti vaan tänne Pikkujungaan. Me ollaankin kalastusreissulla. Ylhät on maisema. On pantu jo takkaan tuli. Tekis mieli mennä päiväunille, mutta kun nyt on niin mukava ilma, niin mä luulen, että täällä ei nukuta. Kotona nukutaan vasta. Päästään kotiin. Eikö niin? Tervetuloa. Tästä se alkaa taimen pyydystäminen nyt. Tyhjätään autoja. Lopetetaan tämä videoiminen nyt. Me aletaan tosi toimia. Kyllä vetään nyt ja sitten lähdetään kalaan. Kerrankin sai itteensä kuvaa, kun panin tämän kameran tähän näin. Nyt ei, mä en osaa kääntää sitä toisinpäin. Se oli se katkana puoli nyt menossa. Actionia. Se oli ensimmäinen Jungajoen tiellä tehty pyydystäminen. Naapurimökki. Pikkujunga. Onko jollakin unohtunut onkin? Saa nähdä mitä meille tänään.
vähän itse vähän niinku vastaan, niin se muka laskee nopeampaa, kun mennään tonne. Mutta oikeestihan se, vaikka se istuu paikalla, niin sen näkee tuossa, kun se menee hitaasti. Kato nyt. Ollaan mökillä, niin se on jo, me ei nähdä enää aurinkoa. Se on nyt, lähdetään savukalan laittamiseen. Siellä jotain pientä tapahtuu. Aurinko alla just. Samat linnut. Se on nyt Soronoa. Loppuus on panna tästä kalaretkestä nyt, kun saatiin savustettua tuolla pihalla tuo siika, tommonen kilonen siika, niin tehdään tämmöstä savukalapastaa ja meillä on tässä tämmönen mestarikokki. Siellä on valkosipulia ja tomaattia kuulottumassa ja savukalat on justiin. Ei se ehditty saada kuvaa tosta savustuksesta, mutta perattiin se tossa. Eikä se kala ylös ottamisesta. Niin, se sattui Se oli just. kaikista harmittavaa. Mutta siinä oli niin kiire, kun se oli aika iso. Joo. Tuoretta basilikkaa. Sitten on tää on vähän oma variatsuuna tämä lisäys tästä raaka kananmuna tuohon kastikkeeseen, että siinä vapiskoon kaikki pekkalat ja muut mestarikokit, jotka näkee mahdollisesti tämän parmesaanit menee sinne. Tuoreet basilikat. Tuosta vähän neuvoteltiin noista piparjuurista ja henkiläärästä. Pantiin vastaavasti valkosipulia sitten vähän enemmän. Siinä on ehkä pieniä avernaa, pannaan sitten siihen alkupalaksi, että mahan tasapaino, pH on tasapaino. Se oli siltä Catch and Release -matkalta nyt conclusion. Ehkä joku pieni kotiinmeno video Pentikin lasitehtaalta vai mikä keramiikka pannaan. Se oli tässä nyt tältä erää. Ja ensi numerossa jatkuu. Ei siihen se loppukuva nyt hommaan. Siinä on aika kurmea. Ja kokkikin on varmaan aika tyytyväinen ja apukokki on tässä nyt. Vuosikerta 1924. 1924 oli kuulemma vuosikerta. Muuten tuli kaikki tiedot siitä valkoviinistä, mutta se alkusana ei ollut vielä taltioitu, se, että tosi kallis. Tosi kallista, joo. Chardonnay, Sauvignon Blanc ja Pinot. On tämä ainut muuten vissiin yhteiskuva, kun tämä oli nyt ensimmäinen kuva, kun mä kuvasinkin tässä niin kuin väärällä kameralla, että nyt tässä on niin kuin kalakaverit, vielä ollaan kavereita tässä Niin. ja samassa ruokapöydässä, että pitkän
Pitkää nokkaa näytetään nyt niille, jotka niinku kyseenalaisti tämän kalareissun onnistumista. Tässä savukalapastaa, itse pyydettyä savukalaa syödään, että siitä ottakaa mallia. Itse hommattua. Niin. Näkemiin. Sitten mennään. Sorono. Illalla tehdään sitten lopputarkastus, mitä ollaan tehty. Näkemiin. Goodbye. Pysähyttiin kotimatkalla Pentikin museoon ja Pentikin myymälä etsimään Arjalle, en mä tiedä mikä sarja lautasia, mutta se on lopetettu se tekeminen ja niitä oli tänään jo kysynyt muutkin. Ja mä unohan varmaan tämän, mutta kannattaa seurata nettiä, että niitä kuulemma aletaan valmistaa uudestaan, ainakin yksi erä. Tää on joku museo. Siellä olisi mummolla kiva kutoa mattoja. Hunchaa. Polkuharmonit. Oi tätä kalamäärää.